Terve! Tässä on Peetu ja Sev 1000. Ja kattokaa mitä me ollaan löydetty. Vanha Volkswagen kupla. Kyllä, se on siis hieno juttu, jonka mä oon ikinä. Katsokaa. Siis niin kun Täällä ei oo käynyt kukaan pitkään aikaan. Ja tää on saatanan sensoroitu. No joo, tää on niinku aivan tosi vanha. Hei. Tää on ihan romuta. Hei, mä löysin tuolla takalasi. Tää. Takalasi. Wow. Mennäänhän. Ota tän kyllä mukaan siis. Todisteet. Tää on siis ihan mahtavaa löytää. Niin, tossa on ollut mittarit. Ja tää on niinku... Mä oon pöllinyt ne mittarit jo vaihtoehtoista. Tossa olisi ollut ratti, mutta se on lentänyt piip. Tossa on muuten kaasupolkimet. Hei, mä luulen, että se ei oo lentänyt minnekään, vaan omistaja on ottanut täältä kaikki käyttökelpoiset osat. Ja tää on ollut tällä jo yli ehkä 50 vuotta. Mahdollisesti. Oi, kato! Woo! Oh my god. Mä löysin mun onnenpäivä. Kattokaa nyt. Tuossa on takalassi. Takalassi. Oh jee. Mä otan sitä vähän isomman palasen mukaan. Tää on niin makee. Hei, mikäs tuolla? Tässäkin takalasi niin kanssa uskoo. Siinä olisi ollut käsilokero. Siis niinku hanskalokero, tietsä? Vai keppi? Niin. Nyt lähdetään 600. Niin kun mennään nyt vähän. Tässä olisi ollut aukaisujuttu. Ei kun tossa. Kahva. Oven kahva. Hei, mitä? Teboil. Ei kun mobiili. Elikkäs katsokaa nyt. Tää on ihan varmasti Volkswagen kupla. Minä aukaisen teille konepelti. Toinen. Katsokaa nyt, moottori on ihan vanha. Moottori on joko ehjä tai romuna tai jotain siitä välistä. Niinpä. Mutta ainakin tää konepelti on ihan romuna. Hei, katsokaa, tuossa on tätä etuosaa, joka ei lähde irti. Tää on ihan se. Niinku että aattelee. Tää on siis ehkä edun vanhin auto. Bileet pystyy. Hei, tuossa on ollut valot. Juu, sit on joku pölyinen lasi. Mitäs pidätte? Katsokaa. Katsojat. Tuossa on bensaluukku. Tämäkin on tehnyt pesän siinäkin. Täällä on luultavasti ollut oikeasti se moottori, koska Volkswagen kuplissa on takana moottori. Mutta voi olla, että tää on joku eri malli. Niin Volkkareista. No niin, päätetäänkö tää video tähän vai näytetäänkö vielä jotain? Elikkäs tässä on tämä video. Tuo oli Sev 1000. ja mä oon Peetu. Elikkäs moro!